IPK-hyökkäjä Joni Riihola, tänään Sapko oli pelikarhuja selvästi parempi maaleja 6-0. Miksi kävi näin? No ei se paljon selittelyä kaipaa. Kaikki varmaan näki, että oltiin 1-2 potkua jäljessä koko ajan. Ei päästy omista helpoilla, ei päästy sitä omaa peliä ollenkaan tekemään. Että kyllä siihen kaatui. Miten tästä päästään takaisin sarjan avausottelun tekemiseen, jossa Hokki hienosti kaatui ensi viikolla? No ei se auta, kun kovan työn kautta unohdetaan tämä peli ja lähdetään sitä kautta rakentamaan ensi viikkoa paremmaksi.